On varmasti tulossa hyvä matsi. Jos Suomi voittaa nyt Ruotsi, niin se on välierässä sitten vastassa Kanukit, ja sitä se voi kyllä olla meno. Niin se on, en ole sillä lailla seurannut, että Kanada se on varmaan sitten, joo, Kanada. Joo, Kanadahan on hallitseva maailmanmestari. Tarvitko muuten nuotteja? Jes, mä laulan lapuista, totta kai mä voin vetää nuoteista. Nuotteja ole se. Kuosmasen Sakarihan ei tarvinnut. Joo, niin en tietenkään vedä nuoteista, se on kuitenkin laulajan perusteos on Finlandia-hymni. Nyt ei panikkia, ei saa miettiä. Tuolla tulee merkki ja olkaa hyvä. Oi Suomi, katso, sinun päiväs koittaa yön kansi. Ei vaan, mikä se oli? Yön pelko, en muista. Apua, yön tuska. Oi katso Suomi, sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkaa. Yön uhka, se oli. Yön uhka karkoitettu pois. Siinä se nyt oli. Käki, aamun käki, kirkkaus. Mitä käki? Ei, apua, kukko, talitin. Kukaan ei huomannut. Lauloinko mä kirva vai kyrvä? Saankohan mä fyrkkaa nyt tästä, kun mä lauloin ihan päin vittua?